tuo blondi tuolla on meidän alkuperäinen basisti vuodelta 2007. Se on ensimmäistä ja ehdottomasti viimeistä kertaa meidän kanssa soittamassa lavalla erimielisyyksien jälkeen. Ja he oikeasti, tulkaa tähän eteen, koska tää on siis tää on rockibändin keikka, eikä mikään vittu kafeteria. Älkää olko mössöjä. Meillä on oikeus pitää hauskaa. Yeah.
sä olet ennen jo riisumainen. Ihan hyvä lämmöstä täällä. Laulu äänen omaavaa
helvetin hyvän näköinen. Ja laulujen introitti tuhoaja, elikkä laulussa Mäisään Kärösään! Kiitoksia, Mikki, pakko sanoa. Kuka näille koskaan sanonut, että noin näitä iskiä ihanasti. Ai. Mutta, tässä nyt on tullut niin paljon tätä rock'n'rollia, että... Otetaan vähän hitaampi tässä vaihteeksi. Täytyy ottaa Tom Sawyerille suuri ilo ja kunnia esitellä omia kykyjään Paatikon kasikompin parissa. Ehkä seuraavaksi hyvä tästä herrat. Lucretia. Sisters of Mercy-yhtyeen alttarinen klassi. Kiitos kun keskityt, mutta ihan sitten. Lucretia. My reflection. Wait. Täällä yleisöön tuli yksi mies, joka tilasi multa hetki sitten, semmoinen vajaa vuosi sitten, pienen musiikillisen teoksen. Ja mä oon niin laiska saamaton ääliö, että mä en ole saanut koskaan aikaiseksi haettua. Niin nyt kun saapu tähän tälleen, niin mulla on ilo ja kunnia antaa ainoa fyysinen, vähän halvalla tehty kappale, mutta soolo single Mikkosen Jussille tuossa. Miellyttävä mies, antakaa apuille tai ampukaa itselle. Kiitos. Ja Nikki. Ja hei, hetkinen, kyyti poikana. No niin, kato, kaikki asiassa se on nyt jo Antelialla päällä, mutta Nikki. Toivotaan minä olen Antelialla, varsinkin sinulle kuule. Oliko tämä pakko sanoa ääni? Oli. Joo, mutta pitemmittä puheita, just se Sawyerin tomba aika näyttää ylimääräiset kykyys. Elikkä Lucretia by Reflection. Thank you.
Onko se yllätys? Ei sinänsä. Mutta tässä kohtaa niin... Yleensä on yksi kysymys, jota me tarvitaan Nikkikas nyt ympää vastaus, että kumpi meistä kahdesta on King of Rock and Roll? Myself right here. Ari, Mikki, oletko valmiina?